Moro. Mä oon täällä Ajoksen kalasatamassa nyt ja tulin kattoon tätä myrskyä, mikä täällä taustalla näkyy. Ja täällähän on tämmönen kohtuukova tuuli. Ja pannaan tähän väliin vaikka vähän videota tuolta Kemin sisäsatamastakin ja tuuli se sielläkin, mutta ehkä vähän vähempikö täällä. Ja katsotaanpa vähän paljonko tällä tämmöisellä käsimittarilla saadaan niinku tuulen nopeudeksi. Kyllä se tuommoista aika hyvin tuommoista, mitähän tuo nyt puhaltelee. Yli 10 metriä tulee tyyliin niinku koko ajan ja vesikin lentää näköjään niin paljon, että nilika kastuu. Mutta ei ole niin kova myrskykö, mitä on vähän niinku alun perin ajattelin, että olisi voinut olla. Mutta jääpipä tämäkin päivä tälleen YouTube-videolle vähän esille, että ollaan tosiaan 11.10.24 vuonna täällä Kemijoen satamassa mittailemassa, että minkälainen tuuli täällä on. Ja seuraavalla pystyssä syksyn päälle tulee lisää näitä erilaisia myrskyjä, niin käydään sitten mittaamassa ja vähän vertaamassa tässä, että minkälaista tämä on. Ja ei mitään, kiva kun katsoit videon ja terveiset tältä tuulisesta Präämeren pohjukasta taas kertaa. Ei sokko, hei kun keiku.